Joo, tässä taas. On nähtävästi tapahtunut muutosta niin kuin nuorten puoluekäyttäytymisessä. Tässä tapauksessa perussuomalaisten kannatus on korkealla nuorten parissa. Muistan silloin vuosikymmeniä sitten, kun itse olin nuorempi, aika siitä on aika, niin vihreiden kannatus oli aika korkealla sinänsä. Yhteiskunnassa tapahtuu muutoksia. Tässä voi näkee ihan miten se tapahtuu. Ja tässä on sinänsä, että kun vähän miettii, että mistä syystä perussuomalaisten kannatus on korkealla. Mikähän voisi olla syynä? Tässä on hieman internetissä, suhtautukaa kaikilla epäluulolla, on hieman juttuja siitä, miten joissain tapauksissa oppilaat, nuoriso on itse pyytänyt vanhempia äänestämään perussuomalaisia, koska no, niillä on jotain ongelmia koulussa ja muita vastaavaa. Ehkä ne näkee itse, mitä on tapahtumassa joissain koulussa ja muissa, surullista kyllä. Tämä on se kuplaantumistilanne, niin kuin sanoin. Jos käytetään sitä, että niin kuin nuorisojengestä iso osa on maahanmuuttajataustaisia, surullista kyllä, ja nuoret joutuu kohtaamaan, niin kuin on tehnyt juttuja, että joissain tapauksissa puukotuksia tapahtuu alakouluissa, tai yläkouluissa sinänsä, alaikäisten kesken, alle 15-vuotiaiden ja muita. Ei ole kovinkaan mukava tilanne, pahoinpitelyä, haukkumista ja muita vastaavaa, niin se on aika karua menoa tässä vaiheessa. Eli tässä vaiheessa nuoriso rupeaa katsomaan, että mitä se on tekeillä, ja sillä on omat kanavansa niin kuin somessa ja muita vastaavissa, ne keskusteluja ja näkee tätä kaikkea. Niin, eikö nuoret ole enemmän kytkeytyneitä internettiin kuin ketkään muut? No, näkyy peruskunnossa ja fyysisessä kestävyydessä ja voimassa yleensä. Mutta se on toinen ongelma. Eli tässä on merkittävä muutos sinänsä, ja ne kuplat on voimissa. Joissain alueilla esimerkiksi maahanmuuttajat voivat olla ihan hyvin sopeutuneita Suomeen, ihan asiallisia, tekee töitä ja muita vastaavaa. Eli silloin ne katsoo, että hei, maahanmuutto on hyvästä. Toisessa tapauksessa tulee vähän äärimmäinen toinen esimerkki, vähän niin kuin Ruotsin malli, ja siinä tapauksessa ei ole kovin innostuneita ihmiset sinänsä. Eli tämä on tässä tilanne, missä nyt Suomessa ollaan. Mäkin on, no, somessa näkyy kaikenlaisia keskusteluja, joissain tapauksissa ihan sellaisia ihmisiä kesken, jotka on tunnistettavissa tai muita, jotka esittää no, äärimmäisiä näkemyksiä toisesta puolueesta, näkemyksiä ihmisryhmistä, uskonnoista ynnä muista vastaavaa. No, tähän on ihan hyvä, että on jonkinlaisia mielipiteitä niin kuin jossain määrin, että eikö tämä sananvapauteen kuulu. Mä edelleen odottaisin sitä, että jotkut väittää, että ei saa loukata, että professorit ja laintutkijat antaa selvät esimerkit, missä menee se raja, että seuraavaksi kun joku sananvapausprofessori tulee, niin kannattaisi kysästä muuten se, että antaa esimerkin, mikä on sananvapauden rajalla, mutta ei vielä täytä loukkaantumisen merkkejä. Silloin tiedettäisiin ainakin. Tuskinpä sellainen tulee, joka tätä esittäisi, ainakaan kovin heti. Tai ainakaan ne on nähnyt, mutta kumminkin. Nuoret kannattaa perussuomalaisia. Yhteiskunta on jälleen keikahtanut toiseen suuntaan. Mitkä on syyt? No, silloin kun vihreät nousi vuosikymmeniä sitten nuorten keskuudessa, niin silloin oltiin huolissaan ympäristössä. No, nyt ne on aikuisia. Ne on huolissaan ympäristöstä. Nyt nuoret on huolissaan, no, perussuomalaisten ajamista niin kuin maahanmuutosta ja sen tuomista ongelmista. No, ne kasvaa aikuiseksi tässä vaiheessa ja no, toimii sen mukaan sitten. Yhteiskunnallinen muutos sinänsä, hyvässä, pahassa ja rumassa. Mikä yllätys, että näin tapahtuu. Mahtaa olla muuten itse asiassa hieman huvittaa sinänsä vihreiden ja vasemmiston äänestäjille järkytys niin kuin sinänsä, että se nuoriso kannattaa tätä. Internetissä jotkut kommentoi, tiedä miten luotettavaa tämä oli, mutta jotkut vanhemmat on yllättynyt, hei, meidän nuoriso ajaa tällaista ja vaatii, että me äänestettäisiin perussuomalaisia, joka on kai vähän äärimmäinen vaihtoehto heille sinänsä. Niin, mitähän yhteiskunnassa tapahtuu, että nuoret ajattelee tällä tavalla. No, jokainen voisi tehdä anonyymin kyselyn, miten tämä tapahtuu. Tässä kaikki. Jatkoja.